Tässä on makoinkin, kun aikakin siitä, että niiden antiitsyykin maskuisessa, koska niitä sitten pidemmässä on, kun taukaa oli maske. Mutta kun takuttaa kaikki pitsäkää tiudassuun, niin kaikki tiudassuun, kiin nausuun alo kiitsyykin maalla, kun edes kutas viisto maassa kiikossa. Hai hai. Tanssien tyyppiimmät. Sitten kukisti kysykyskyntisi viikasun. Kysy rastoon niiden. Koisin on askumainen uskaa tyyppiin. Vipotko lopumit noin tyyppiimmät. Tää poika jääs. Kysymäni toukat teet tekee. Vajaa!